Nyt on hyvä. Nyt olette kyllä hyvä. Morjesta kaikille. Täällä on Seppo Paju ystävieni kanssa. Täällä on Tuukka ja Severi. Moi. No ei mitään kummempaa, jos tuli intis tähän. Pitäis kun on pitkä heittää, että lähdetään tekemään. Jep, meillä on kova mittelö, siis meillä on tässä vähän eritasoisia heittäjiä, ei niin pitkälle heittävä, vähän enemmän pitkälle heittävä ja sitten tosi pitkälle heittävä. No tänään otetaan siitä mittaa, että kuka heittää pisimmälle. Mitä tavoitteena? Mitä Tuukka sanoo? Mä en ole distanse heittänyt varmaan parin kolmeen vuoteen, mutta golfheitto on se satku, niin kyllä mä sen 120 haluan rikki nyt niin distanselinjalla. Ja meillä on niin tämmönen vähän avustava tuuli, ehkä jotain 3-5 metriä, ei mitään ihan niinku hirveet tuulta. Mä en oo kans varmaan ehkä 3-vuotias kokeillut heittää niinku maksimaalisen pitkällä, mutta tänään voi olla lähtenytkin ihan hyvin noin pommit. Et ihan hyvin mielin lähdetään tekemään. Kyllä 180 on tavoite. Noni. Joo, no mä pistän tavoitteen sinne samaan. 180. Lähdetään vaan tekemään. Lähdetään. Semi. Älä mä Severi eteen. En hessua. En hessua. Ja vedetään vuorotelle. Kato, se voi nousta sieltä. Mut se meni kyllä aika paljon ohi sektorista. Se meni sektorista kyllä ohi. Okei. Okay. Otetaan vuorotelle. Oh, joo. Ammuk mä? Ammu sä, joo. Mennään pituusheittojärjestyksellä. niin, nimenomaan. Oho. Ainakin flippasi ja sekin meni vähän yli sektorista, mutta toi ei ole paljon 110 metriä enää. Ei, lähti vähän liiankin kovaa, ei kestänyt kiekkokaa enää. Ei. Mut ei kato. Mulla on nyt oikeesti, tää on herkkusetti. Tänään varastolta pikattu D3-setti. Tosi hyvä muoto siihen tähän pituusheittoon, sopiva dome. Ja lensi kivasti kyllä tuossa alussa, kun vähän lämpättiin, niin näillä mennään. Nyt on kisa tilanne. Kyllä. Nyt. Ei liian matala. Tullut, niin. Oli se vähän enää kuin 110, ehkä 120. No oli se tähän mennessä paras, mutta se on niinku, on se ehkä joku 150 melkein. Media heittää vielä. Kaikilla oli vähän samaa efekti. Joo, se ei oikein päästänyt tulemaan nyt niinku aikaisemmin päästi. Jep. Ei. On muuta, kaikki kääntää paljon enemmän yli, mitä aikaisemmin. Siis hyi. Vastatuuli. Hyvyys. Ei kai, että nyt vastatuuli oot. Ei oo vastatuuli. No niin, Severi. Samalla ainakin kiekko. Älä yliyritä. Nyt joku semmonen, tiiäks, solidi. Ai, tulos pöytään. Tulos pöytään nyt. Ei, no on Tuukan kiekko sit noin. No mut sä heitit niitä äsken hyvin ja laita sen piikkiin. Mä vedän nyt tuloksen pöytään. Nyt on hyvä. Nyt ootte kyllä hyvä. Ihan täykkö sektori. Se on ehkä 170. 170, joo. Se on siellä nurkilla. Tulos pöydässä. Se riittää näin tässä kohtaa. Hyvä se. Älä näe sen väriltä. Ei vittu. Mä nyt hessua. Joo, mä menen tänne sit. Mahdollisimman kauas sitten vaan edes. Vähän on matalia. Saisi olla enemmän ilmaa. Toikin olisi ollut ihan ok. Niin on. Mutta onks toi satku? On. On. 101. On. Se on hyvä, että yksi sat. Kolmas yritys. Nyt, oisko jo? Noni, oisko? Ei. Mitä sun röpöttää niin paljon vai mikä tossa on niinku homman nimi? En mä oikein tiedä. Mitä ne syöttää sulle oikein? Herne, keitto, intis. Lämät. Lämät. No eipä juuri, mutta... Aika sama. Vähän lyhyempi kuin se on aikaisemmin. Joo. Vähän tyyntynyt. Siis joo, on tyyntynyt mulle. Totta, mut mun pitää saada nyt semmonen... Pommi. Semmonen raivo. Ei raivo tarvi olla. Meikalla vähän liikaa kestävää toistaiseksi. Mun pitää saada korkeutta vaan näin. Kaikkea pitäisi jotain nyt saada. Kyllä. Tää on jännä, miten tääkin on ihan eri laji, kun siis golfilinjat mulla on kaikki tommosia niinku matalia. Niin. Niin nää pitää olla sit taas semmosia... Nyt ei muuten tule yhtään. Ei muuten yhtään. Helppoa heittää pitkälle. Usein on Turussa tällaista. Olisiko siinä? No niin! Kato! Henkii töitä. Noi. Ei onneksi ollut nokka pystyssä kuin pari. 85 kuitenkin. Kiitos.
Olisiko nyt 120 rikkiä? No niin. No on! No onko on! Nyt? Pysyykö sektorissa? Pysy. No. Joo. Ei kyllä ihan ideaali linja, mutta tulospöytä. Tulospöytä. Tulospöytä, joo. Mut hyvä pysäys. Pysyhän isukki pystyssä. Vähän lähti hakemaan liikaa. Vähän liikaa raivaa. Varmaan hyvän näköinen. Ah, okei. Okay. Mä en voi ottaa siis niinku ihan täysin. Ai, nyt meni aika varovaiseksi. Ei, se ei ole tämmöstä antsaa. Mutta käydään ehdottomasti hakemaan ja otetaan toinen virsa. Joo, joo. On pakko nyt tämmöset. Ei kun mä taas. No. Hyvä loppuliito. 101 ehkä. Hyvät skipit. Idea oli hyvä, mutta ei niinku... Ei kaukan hyvästä. Ei kaukan hyvästä. Vielä vähän enemmän ilmaa kuin olisi ollut. Kyllä tääkin on ihan eri lajista taas tämmönen pommitus. Nyt on! Nyt! Nyt on! Nyt, nyt! Tuu takas! Tule! Nyt on muuten! Se lähentelee 180 jo. Siis 200! Joo, 100 tällä. Laitetaan set start. Ja mennään tsekkaamaan. Mitä veikkaat? Mikä oli sun pisin? Mä veikkaan, että mun pisin heitto oli... No ei se nyt mitään 200 tietenkään mennyt, mutta... Voi olla 108 femma jopa. Niin, siis 108 femma voisi olla. Mitä veikkaat, että sun pisin oli? No en mä nyt saanut aika lailla kuin se yhden vaan, mikä on, niin ehkä joku 106. Joo. Oliko se 120 oli tavoite? No sit sä et ihan päässyt siihen vielä. Ai se on pisin. Tää on varmaan yhtä pitkä. Paljon se on? 108. 107. Joo, 108. Kunnon tettiläinen. No, mut toinen kierros vielä. 150. Enkä tuusiksi. Kanaa. Kyllä, kyllä. Hyvä settiä. Tää, olikohan tää, eikö tää oli se mun se tulos, kun mä sanoin, että mä otan tuloksen pöytään. Niin sanottiin, että 170. Paljon vaan. 170 tasa. Nice. Okei, okay, eli 170. Mut sit se yksi oli kyllä niinku reippaasti pidempi. Ei se voi olla näin kaukaa. Eikö se on täällä? Lakaa. 192. Ei paha. Oho. Äijä onnisti. Kyllä, come on. Joo, Hans. Jenni toiseen kiässi. Samoin. Anna vähän hyyseri alkuun. Niin, niin kuin iso käsi, että tää flippaa yli. Ei tuulekaan. Kato, ottaako liido? Ja skippi tieltä. Ei. Tuli vähän, no. Menikö se mihinkään? Joo ja ei. No niin. No, no nyt. Onks mitään? Ainakin paras tähän mennessä. No. Joo, en tiedä. Jotenkin ne auto vauhdiottaa, mutta kyllä se nyt... On toi 170. On toi ehkä sen just. Mut tuntuu, että parempaa pystytään vielä. Tässä on tämmöstä irtosettiä. Juu, kun on perunata. Mä vähän siitä linjalta niinku pohjassa. Ai niin, ihan tuohon toi kamera, niin näkyy niin kuin kikkua tässä edessä. Mut juu, nyt mä olen tasa näin nyt. Vois olla. Tuu takas. Vois kyllä olla, joo. Toi on semmonen samantyyppinen. Toi on ehkä vähän lyhyempi kuin se mun paras. Pari, 3 metriä. 175 ehkä. Ei, ehkä, ei kyllä ehkä ottanut ihan niin pitkään. On toi 180 plus. Onko? On. Tulee vastaan niinku lämät. Niin muuten tuulee. Oota ihan hetki. Ei mitään järkeä, että hommi vastikseen. No niin, nyt on muuten hyvä. Nyt pitääkki. Vähän oli nokkapydessä, mutta pitääkö? No ei pidä. Jotenkin ehkä pelkästään se flippaa liikaa, jotenkin tommonen turvajaunssi tohon. Turvajaunssi. Selvä. Perustermi. Kaikki ymmärtää. Ymmärtää.
Ei. Paitsi että. Ei mitään kuule. Hei hei hei. Anna vähän vielä. Tallaako vähän vai ottaako metriä? Kyllä se tallaa. Joo. Joo. Okei. Okay. Sitä... Aika kiva niinku linja tuli. Oli joo. Kyllä tuo tuuli vähän pyörii varmaan tuo. Niin, ihan varmaan pyörii joo. Renki tötti. Ei oo kyllä hirveä tötti. No niin! Onko? Olisiko taas se 108? On se yli 110, sen no. Mä tiedän. Ei. Nyt kun olisi ollut alivakampi kiekko, niin veikkaa, että olisi ollut aika hyvä. Nyt lähtee ihan kivasti. Mutta... Olisi pitänyt olla niitä meikän bombereita. Niin tohon kulmaan. Että... Ei tää helppo laji jo. Ei jo. Ei. 200 perhana. Okei. Okay. Ei. Ei. Pikku rolleri. Sitten. Tarvitsi saada niinku antsaa se, että niinku antsapommi. Joo. Ei saakeli. Ärsyttääks? No kyllä vähän vituttaa, kun ei niinku mikään lähde hyvään kulmaan. Ei. No niin, nyt on hyvä tuuli. Nyt lähtee. Nyt, noniin. Nyt. Viimeinen. Nyt lähti muuta. Ei tuu takas. Nyt olisi ollut kyllä jo niinku potentiaalia niinku niin olisi. Jopa toista 100 metriä. Kyllä siellä pitäisi jotain ihan hyviäkin olla, niin mennään katsoa nyt ne. Set start. Eikö se? Kato! On se 5 metriä, vaan mitä se oli 108 viime? 104, ei kun... Elä, mitä, elä, mitä, elä, mitä, elä, elä, meet? 111. Noni. Joo, se on siinä. Vähän. Tässä on nyt 145. Se on joku 160. Noin. Ei ihan, no on. On. 160 sen väri, hienosti meni. Joo, meni. Se on sit, mä sanoin, että se on muutama metri lyhyempi kuin viimeksi, mutta on se aika montakin sitten itse asiassa. Eihän tää ole mitään. 176. Mut tunnettiin urani aikana ehkä parhaiten mun drivista. Mä oon vuosien aikana tehnyt paljon erilaisia drive-treenejä ja nyt mä oon tehnyt niistä sellaisen ohjelman, joka on saatavilla kaikille. Harjoitusohjelman mukana kaikki saa melkein puoli tuntia kestävän opetusmateriaalin, jonka pohjalta on hyvä lähteä treenaamaan. Ohjelmassa julkaistaan sulle aina yhden viikon treenit, joita sä pääset suorittaa ja merkkaa tehdyksi, sit kun sä oot ne tehnyt. Tää harjoitusjakso kestää 4 viikkoa, mutta sä voit tietenkin jatkaa harjoituksia omin ehdoin myös siitä eteenpäin. Käy tutustumassa tähän ohjelmaan lisää prodigystore.eu:ssa. Mä toivotan teille kaikille hyviä treenejä. Siinä on sitten pituusheitot heitetty. Kiitos äijille, että olitte videolla. Kiitos kun katoitte. Pistäkää kanava tilaukseen. Me nähdään taas ensi videon parin. Peace.